Niin hanat on auki. Niin pirun vaikeaa.
Seuraava biisi on tehdessä. Teisien, kastavamies juhuksissa puhuu uudella kielellään. Kirve kaiken mennessä, on mies ja maailma sodassa keskenään. Tyttöön lähtee kotoaan, isä hautaustoimistosta saapuu saattokeikaltaan. Ei joka päivä toistensa uhitaan.
Kiitos paljon. Sitten kysynkin teiltä seuraavaksi, että kuka keksi sen rakkauden? Tätä biisiä just tehtiin, jos mä tietäisin vastauksen tähän kysymykseen.